No niin, pientä pätkää tältä joen varrelta. Kalassa on tullut käytyä useampanakin päivänä ja ei mitään ylös asti. Pari karkuutusta ja tänäkö menee tonne pusikkaan. Pusikko on pusikkaa. No niin, ja irtos. Muutaman tärppi. Ja siinäpä ne suurimmat tapahtumat. Elikkä saattaa mennä hetki jos toinenkin, ennen kuin uutta videota saadaan eetteriin. Mutta älkää ihmeiset hätäilkö, että kyllä sitä vielä tulee videon pätkä. Kun se rupeaa nyt se kala syömään. Taas vähän paremmin. Mutta ei mulla muuta. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on moro.